it down to 20. Että me saadaan... Ah, se on Liisa. Miks toi niin? 100 varmasti. Ihan varmasti. Ei riitä kaikille. Kohta loppuu makkarat. Kello on Satakielen lupaus, jos satakieli ei kuulu, kaikki on ilmaiseksi. Ladies, we have two princes in the way. Meillä on kaksi prinssiä, jotka odottaa sinua, eli tämä on tämä ihmeinen kaapia. And we have two manomiekka. Thank you.